Ja seuraavana luokassa lähtee Anna Takala ja Gustav. Okei, Anna. Loppurata oli hyvässä rytmissä. Oikeastaan voi sanoa sarjalta tai vitoselta hyvästä rytmistä. Alkuradalta niin sä otit vähän liikaa laukkaa pois ja sit sä joudut työntää sitä. Ja silloin siitä tulee siitä kokonaisuudesta ihan mielettömän epätasasta. Eli varsinkin kakkonen ja ennen kaikkea tonne 3 askeleen linjalle sä otit kaarteeseen todella laukan pois, sit sä lähdit vähän työntää ja sit meni jo ihan ajamiseksi se 4 ja vielä 5 sen jälkeen. Mutta positiivisen oloinen hevonen ja se mikä oli erittäin hyvä oli sarjalta 7. Se oli tosi hyvässä tasapainossa sen sarjan jälkeen ja teki tasaiset helpot 6 askelta. Pisteistä jäi kyllä nyt vähän kakkoseksi, eli pisteet on 8-0.